No niin, morjesta. Ja nythän on tullut sitten Pekkostoren verkkokauppa, niin näitä jikipilikkipäitä. Elikkä tämän näköinen kaveri. Se on vähän tämmönen lituuskamainen, miskä tuota muottoa sanois. Mutta tämä tekee sitten tosiaan, kun sitä uitetta, niin se tekee semmoisen homman, että se lähtee sivuuttaa uimaan. Elikkä se imitopi, sillä on pakenevata pikkukalloa ja tuota. Ja sitten toinen juttu, mikä tässä on, niin tähän alle saa sitten näitä eri kokoisia, tuossa on pienempää sairaan, niin tähän alle saa kolme haara kouku. Eli se on tuollaisella uivaan kiepsot, että niin siinä saa kolme haara, voi pärjää vaan, että minkälaisen haluaa sinne alle. Noin. Että niitä ei tarvitse nyt itse viritellä ennen näitä kolme haara, vaan se on nyt kehitetty sillä, että se saa suoraan tuohon koukkuun. Ja sitä pystyy myös avovesikaavella käyttämättä, ei pelkästään pilikinnässä, venepilikinnässä tai sitten ihan heittelemällä. Että jättäisin kolme haaran tuosta pois, että se ei tartu pohjia, niin ihan voi heitellä ja tuota, se saattaa tuoda semmoista pientä lisää maastetta siihen, kun tämä jikipe uipi eri lailla. Eri lailla kuin tavallinen jikipiä, että kun se tekee semmoista pakenevaa liikettä, se lähtee sivuuttaa menemään. Heittää vaikka ikkaukseen heittää, sen tavallisesti on tavallaan pohja ja vaikka pompottelemalla lähtee tuomaan, niin se kun siellä heiluu kuule suuntaan ja toiseen, niin se saattaa niin antaa kalalle semmoisen aikamoisen lisäärsykkeen siihen. Mutta minä saatan tässä vielä avovesikaavilla testata tarkemmin tätä ihan avovesi hommissa, että miten se siinä toimii. Ja talvella sitten tietenkin otetaan heti niin kuin käyttöön nämä kun ensimmäiset jäät tuu. Mutta ei tässä tämän kummoisempia, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia. Tutustukkaahan näihin.